No niin, tervehdys! On taas Piru vieköön aikaa vierähtänyt ja jotain pientä on kuitenkin tallillakin tapahtunut, että ei ole ihan tylsää ollut täälläkään. Yllättäviä rikkoontumisia ollut. Mä voin näyttää tästä ihan ensimmäisen tästä lattialta. Joo. Siitä on vähän perän kotelo vähän halki. Huomasin sen viime viikolla. Viime viikolla piti viedä auto katsastukseen, alkoi vähän vanhenee. Niin katteli vaan, kun oli öljyt tullut pihalle lattialle tässä auto seisoo. Perkele, sehän on vähän tutkaili, niin sehän onkin sitten sellainen homma, että perä halki. Sai sit päältä ihan nätisti halki ja sit tuli vähän öljyt pihalle. No onneksi oli vapaasti varastosta, niin hullulla kiukulla tossa vaihettiin, mutta se tuli tuo juhannus tohon päälle, niin eihän sitä nyt Piru sentään saanut sit leimattua viime viikolla, niin kiireksään se meni ja kävi sitten tänä maanantaina tossa hakee leiman siihen, eikä mitään. Ajaa vaan. Ensi viikonloppuna olisi se vesivehma, että jos siihen nyt yrittäisi. Siellä on herkut vierekkäin parkissa. No niin, mutta tää aihe on se, että nyt puretaan. Kyllä vaan menee hämäräksi välillä toi video, kun on niin kirkasta tuossa ulkona. Mut joo, tänään agendalla on semmonen, että puretaan noita katsastusjuttuja pois tuolta autosta. Laitetaan pystyputkia ja kaikkea tommoista pientä juttua siihen. Niin siitä lähdetään liikkeelle nyt. Otetaan auto sisään tuolta ja joo, eli nyt laitetaan kisa kuntoon ja aletaan säätää vähän launchia ja kaikkea tämmöistä, että miten saada irtoa viivasta. En tiedä, otanko ilokaasua nyt kentälle vai ei, mutta no, anyway, katsotaan. No niin. Pissapojan nestesäiliö lähtee tästä. Tää on tämmönen erittäin kätevä setti, missä on pumppu tossa samassa yhteydessä. Ei muuta kuin heittää ton säkin vaan johonkin, mihin saa. Ja mulla se nyt roikkuu tossa. Ja no downpipe lähtee ja koko itse asiassa putkisto lähtee. Sitten apparin penkki lähtee. Ja sit laitetaan pystyputki tohon. Siinä ne periaatteessa on, niin sitten tietenkin vaihdetaan vähän softaa ja kokeillaan vähän launchihommia tossa. Se jokausu nyt on vielä vähän, katsotaan sen kanssa sitten. Putkisto irti, downpipe vaihdettu. Joo, eli putkisto on purettu kokonaan, downpipe kaikki pois. Ylösputki on laitettu paikalle. Nyt vaihdetaan vaihelaatikon toista kannaketta, koska toi on semmonen hitsattu kannake ja se on halkellut monta kertaa jo, niin siihen laitetaan täys tehdasvakio valu, niin se on kestävämpi ollut. Niin. Se vielä vaihtoon. Sitten otetaan auto alas. Ja apukuskin penkki pois. Siinä ne alkaa olemaan. Ja sitten kokeillaan käyntiä ja vähän jotain ehkä. Katsotaan mitä kello sanoo. Niin kello sanoo takun varaus lopussa. No kello on sen verran, että ehkä vielä kerkeä tänään jotain vähän tuneekin ajaa sisään. No mutta pikku timelapse taas jatkuu.
Noniin. Kädet paskaset. Kädet paskaset ja... Noniin. Kokeillaan vehkeitä käyntiin nyt tässä. Katsotaan miten jätkän käy. Käy taas. Katsotaan sitten lisempää. No niin, siinä on chippi poltettu ja mennään katsoa pihalle miten vehkeet reagoi. Terve terve ja hyvää lauantai-aamua. Tässä juuri auto tuossa ajettu pihalle ja lähdössä kohdin vesivehmaata. No, tossa viikolla, oliko se nyt keskiviikkona, tossa vähän ajelin viimeisiä juttuja tuohon autoon. Ei perkele, että se on palautunut tämä sama ongelma, että toinen pänkki vuotaa pakopainetta pihalle ja jahtimet herää ja ei oo boostia niin paljon kuin pitää olla. Niin tein mä sit päätökset, että en mä sit laita mitään ilokaasoa siihen, vaikka se auttaisi ajamaan, mutta eilen illalla koitin vähän asetella taas paremmin niitä klämppejä, mutta se tekee sillä, että kun se on vedätys päälle, se lämpenee ja sitten kun välillä launchilla se ampuu putkeen, niin se ilmeisesti levittää sitä klämpin hahloa sen verran, että se jää väljäksi sitten ja rupeaa vuotaa ainakin toisella puolella. Katsotaan nyt miten tässä menee, että otan seuraavan videopätkän sitten kentältä. No niin, nyt ollaan täällä Vesivehmaan lentokentällä. Olihan hurja määrä autoja jonossa ja keli on vähän tällainen pilvinen vielä, mutta homma vaikuttaa hyvältä. Auto on katsastettu. Ajonumero 147 ja joo, ei siinä mitään. Katsotaan, toivotaan että vehkeet toimii ja katsotaan milloin ajot alkaa ja milloin on kuljettajakokous. Nyt on muuten aika hyvä. Tässä on uutta tarraa. Tääkin on ajanut niin pitkään kuin mä muistan. Hieno peli. Ihan mintti. Vitonen varmaan rekkarista päätellen. No niin. Kesä eka veto. Perkele, tuli niin nopea line-upiin lähtö, etten kerännyt varikkoa edes käy kattoo ja unohtui ajo tune sisään, niin joutui vielä mennä nopeasti takaisin varikolle vaihtaa chipit. Nyt ollaan taas line-upissa ja tästä lähdetään.
ollut aika nopea perän jälkeen, tuossa komennettiin line-upiin, niin eka vetohan meni ihan vihkoon oikeastaan kaikkien osalta. Se oli joo, se rullaili siitä, laittoi kellot käyntiin ja 15.1 tuli viralliseen kelloon, mutta joo, siitä tuli vähän huono. Siinä 60 jalkainen 4,3 sekuntia, niin no, ei se mitään. Toinen lähtö oli jo parempi ihan selkeästi. Siinä oli 12.2 ja 193 loppunopeutta. 2.0, 60 jalkaa. Hyvin huono. Sanotaan, kun saa siihen 1.8 alkuseksi, niin meidän pitäisi mennä 11 puolelle. Loppunopeus on tosi hyvä, 193, eli siellä periaatteessa voimaa on, mutta kuski on vähän jäässä ehkä ja kaikki tunet tuohon viivalle on vähän semmoset, että on niin pirun liukasta. Terve. No mikäs on meininki? Mikäs Tonilla on meininki? Tuolla se juttelee. Siellä se juttelee. Mä taas venttailen vaan, että joku rasvannut radan. Niin. No en mä tiedä kuka se on, joku se oli se joku Nova. Hieman spoilerinsa kanssa. Vissiin rasvailusta. Joo, se oli vissiin. No ei se mitään. Voi mennä tovi. En mä tiedä, ne sanoi, että se oli tuossa maalialueella tai tuossa lähtöalueella. Niin, se oli just. Et onneksi ei oo sille koko rataa rasvannut. Joo, ei helvetti, sit oli vaan pilystä. Joo, no. Jos nyt vartissa pääsis ajamaan. Ois ihan iloinen. Joo, jos nyt sais vielä paremman lähdön. Perkele, laita kameraa jo nyt päälle, ettei unohdu taas niin kuin äsken. Oli tää. Meni taas vähän piehkoon, vähän sutin lähdössä ja ei ollut hyvä oikein, muutenkin vähän häröilyä siellä lähdössä, mutta Miten meni? huonosti. Suti pirusti ja vähän meni. Pitäis painaa sitä purnikseen. En mä pysty sen enempää tekemään. Miksi? No kun siinä ei oo voimaa niin paljon, että se jaksais 4 pyörällä sutia. Onko tää neliveto? On. Lähti paremmin viivasta, mutta ykköselle kakkoselle jotain tapahtui. Tää oli selkeästi parempi tune. Joi!
Kaikki on tuolla pitkään valoilla. Tallissa ollaan. Takaisin Vesivehmaalta. Ei muuta kuin ajaa vaan. No. Ei se ehkä ihan ollut niin, että ajaa vaan, mutta aika lailla. Mitä jo tuossa alustavassa puheessa vähän kerroinkin, niin vähän postiongelma on. Niin. Ja postin ramppi on niin hidas sisään, ettei se... Tää ei vaan toimi. Vaikka kuinka paljon laittoi tuohon syöttöön, niin se ei polta enää, kun lambda jossa alimmilla 0,6, vaikka se savu ei auta. Ei auta, mutta kyllä se siitä täytyy vaan selvittää, että mistä tää johtuu. Että joko meillä tosiaan ennen pikkuahtimia oleva pakosarja vuotaa, koska ne on nyt, mitkä ei tehnyt oikeastaan ahtua. Et joko ne pikkuahtimissa onko tapahtunut, kun mä oon paukutellut hirveästi launchia tossa, onko läpälle tapahtunut, onko vääntynyt jotain, onko jostain joku halkeama jossain pakopesässä, onko joku tiiviste tai joku muu juttu siellä, niin se on nyt ongelma. Toki se perusklämppi on ongelma, mutta se ei vaikuta niin paljon. Se ei ole niin raju se muutos kuin nyt on. Että se melkein tossa viivalla kun lähti, niin jossain vedossa puuttui 1,5 paaria ykkösvaihteelta. 3 paaria vähän reilu sinne yritetään saada ja nyt oli joku 1,8 parhaimmillaan ehkä. Ja sitten loppuvaiheessa, kun mä sain vähän tätä launchia säädettyä, niin päästiin jopa siihen 2,5, 3 paariin. Ei nyt ihan 3 päästy. 2,5 vähän reilu. Joka siis on tosi vähän tälle, kun sinne pitää tulla se 3 vähintään. Koska sit kun vaihtaa 2, niin se tippuu pois ahdoilta ja sieltä ei oo veto oikein onnistua. Mutta joo, eihän tässä nyt siis kirvestä kaivo heitetä. Tämähän olikin tämmönen hupi päivä tiedossa, että tästä ei mitään isoja ennätyksiä eikä mitään tule. Että päivän parashan taisi olla 12 virallisissa kelloissa 12. Minäpä katon tästä puhelimesta, mikä mulla oli päivän paras. 12.24 oli päivän paras ja no siinä oli 60 jalkaa 2.06. Loppunopeutta 93.4. Et se on ihan hyvä loppunopeus, että se oli niinku oikeastaan 2 vetoa meni ihan vihkoon, niin se jäi loppunopeus johonkin 108, no itse asiassa 3 vetoa on mennyt ihan vihkoon. Niin. Mut viimeisin oli parhaalla 60 jalkasella. Katsotaan mites muuta täällä on. Joo, No joo, siinä on varmaan jo niin paljon lämpöä koneessa tossa viimeisessä vedossa. Et se oli 12.26. Et se on 2/100 hitaampi kuin päivän paras, mutta aika jees. Se on oikeastaan kyllä nyt semmonen juttu, että täytyy vähän keksiä, että mikä tossa on vialla. Meidän pylvistä tossa kentällä niin vähän juteltiin, että jos otettais asiat irti, eli pikkuahtimet ja pakosarjat niille irti ja tehdään niihin muutoksia vähän se. Ja samalla voisi lähettää pikkuahtimet huoltoon Finturbolle, että katsoo läpi, onko siellä nyt jotain häröä niissä sitten kuitenkin. Mutta ei niin hyvää, ettei olisi jotain huonoakaan, vai kummin päin se menee. Ei niin huono, ettei jotain hyvää.
Mä oon tässä pitkin päivää, kun mä otin tän vähän tämmöisenä hupipäivänä ja vähän tämmönen oikeesti testan tunepäivä, niin mulla oli prommerit ja kaikki mukana, niin mä vähän tossa testailin erinäköisiä launch-juttuja pitkin päivää. Ja nyt mä pääsin vähän semmoseen tilanteeseen, että saataa enemmän ahtopainetta matalimmille kierroksille kuin isolla liekkipaukulla aikaisemmin. Niin tällä me saatiin 1 kilon verran viivalle. Ja sillä se irtosi ihan kivasti ja kierroksilla joku 4800. 4800 ja 4900 sillä välillä se pyöri, joka on siis oikeastaan aika hyvä. Ja voi olla, että sit joku 4700 ehkä. Vois kokeilla vielä, että miten se siihen reagoi, mutta tää on hyvä lähtökohta. Ja mä luulen, että jos saa näet mä luulen, että meillä on vuorot pakopuolella, ei ahtopuolella. Niin. Jos saadaan ne kuntoon, niin jopa tällä samalla launch setupilla todennäköistä on, että saadaan enemmän boostia. Et jos se nyt tällaisena vuotavana setupina sai jo sen 1 kilon verran, niin mulla olisi näkemys, että se voisi olla jopa vähän joku 112 ehkä sit kun saadaan vehkeet tilkittyä ja kuntoon. Mut se nyt on jossittelua vaan, että senhän näkee sitten kun on ajankohtainen, että miten se käyttäytyy. Nyt mä laitan auton seisontaan ja tässä nyt varmaan en tiedä menenkö muihin kisoihin, ehkä vesivehmaalle sitten. Että jos nyt alkaa vaikka ensi viikolla vähän purkaa tätä levälleen ja katsoo sitten, että jos löytyykö siihen jotain erityisjuttua, niin joo. Ei mulla nyt tähän hätää isompaa oo, että olisi kiva saada vähän tilkittyä noit kuntoon ja katsottua, että ne lähtee pelittää oikein hyvin. Niin. Alright. Ei mitään, hei. En nyt ihan älyttömästi tuolta kentältä kerennyt kuvaa, kun oli jotenkin koko ajan vähän sumpalttina jossain siellä täällä tuolla. Ja sitten tuli ajettua kans 6 lähtöä. Ja se oli ihan täys kisapäivä sillä ja läppärin kanssa sitten loput ajat. Ja sitten Lukakin kävi moikkaa kentällä. Tallipäällikkö vähän kävi haukkumassa, että miksi ei kulje. No, ei kulje. Mut. Ei mitään, ihan jees, ei siinä. Kiitos kun katsoit. Ensi kertaan. Moi moi!